Vähän Susekin meni hyvin. Älä. Vittu heppäillä tuossa. Suse, ei kun Suse kun Riia. Suse, ei Suse kun Tämä oli. Älä nyt hikeet. Niin, älä sieltä. se meni ohi. Nyt asiallisesti. Aasi. Se on häiritsevä. Huudetaan sit kakkua. Jättää kiinni tippuun. Ei se tipu. Ei tipukaan, meidän ei tarvitse huutaa kakkua, mutta jos tulee tarve, niin sitten täältä kaikuu niin lujaa, että... Suse saa leipoa mainion kakun. Ei tää on liian lupaavaa. Älä. Liian hyvin. Ehkä se on jo väsynyt, ei se jaksa tehdä. Ehkä se on saanut jo opetuksen. Jala. Satana. Tuu. Voi vittu. Pohjees. Essi, pohje. Pohje. Essi. Kakkua! Voi elämä, Essiä varmaan vähän sattuu. Herran pieksuttuu. Saiko se videolla? Sai. No vähän silleen kuvaa tätä. Essi! Santuu! Jätkä! Oi. Hei, kelaa sinne on. Herran pieksut. Essi. Zoomaa. Tekeekö se kuolemaa? Tekee. Näytä se. Tekeekö se kuolemaa? Voi Essi, rakas lapsi. Onneksi sillä oli turvaliivi. No älä. Mieti, kun joku sellaiset ihmiset, kun vaikka Matti on silleen, en käytä turvaliiviä, se on ruuma. Mä käytän turvaliiviä, koska mä en enää osaa käyttää sitä. Valitus joudutaan hylkäämään 2 tottelemattomuusvirheen vuoksi. Okei. Entäs toi satulasta suista? Jessi. Noniin. Essi, se on videolla. Aika monella. Niin. Noniin. Näytä. Mut se oli hei hieno, sä vaan jäit sinne alle silleen. Se on jo. Aika. Mä päästän siitä vaan menee. Ota hidasta. Kuvasinkohan mä sitä tippumista? Voi vitsi Pia, jos sä et kuvannut sitä tippumista. Hei oikeesti, me yhdessä, Riia, me yhdessä hiirtetään toi Pia, jos ei nu oo kuvannut sitä. Menossa. Ala. Mä ajattelin, no niin nyt se menee hyvä. Ja se menee Seuraavana Mäkin. numerolla 18 Kaikki vauhti täysin. Mette Kulo, Ibris Kangasalan ratsastajista. Valmistautuvat 19 Matilda Kirjavainen ja 20 Joona Hättö.